Myynti aikamoisessa murroksessa ja myyntitavoitteet on suunnalla jos toisellakin aika kovat. Tällä videolla mä käyn 3 herättävää myynnin faktaa läpi. Kannattaa pysyä siis kuulolla. Myynti ja markkinointi muuttuu, koska digitalisaatio, sen rinnalla myös ostaminen ja asiakkaan käyttäytyminen on muuttunut. Täytyy kuitenkin muistaa, että ihminen on ihminen, joten tiettyjä lainalaisuuksia löytyy aina. Ja nämä 3 kerrottavaa faktaa pohjautuu tiettyihin lainalaisuuksiin. Ja jos me ymmärretään nämä, niin me saadaan paljon enemmän tulosta aikaiseksi. Eka asia, jonka mä haluan nostaa esiin, on verkostot ja referaalit. Elikkä referoidulla asiakkaalla on noin 16% pidempi elinkaari verrattuna muista lähteistä tulleisiin asiakkaisiin. Sitten jos sä teet duunis hyvin ja vähän sen vielä päälle laitat efforttia, niin 91% asiakkaista on valmiita referoimaan sua omille kumppaneille tai tutuille. Silti vaan 11% myyjistä hyödyntää tätä ja kysyy referaaleja. No mietitään sitten omia verkostoja ja sosiaalista mediaa. Jos tämmönen suositus, tapaamissuositus tulee joltain kumppanilta tai tutulta, niin on 5 kertaa todennäköisempää, että myyjä pääsee samaan pöytään päättäjän kanssa. Eli kannattaa hyödyntää myös niin verkostoja. Toinen asia, jonka mä haluan nostaa esiin, on se, että sisällöntuotanto on must myös myyjälle. Eli jos miettii sitä, että potentiaaliset asiakkaat vie ostoprosessissa hyvin pitkälle ennen kuin tapaa myyjää, oikeastaan voisi sanoa, että noin 70% ostoprosessista on tehtynä itsenäisesti ilman yhteyttä myyjän tai yritykseen, niin tämä vaatii aikamoisia ponnisteluja. Jos miettii, että miten tämä ostoprosessi etenee, niin se alkaa sieltä tiedon hausta. Eli jos ei ole mitään tietoa, vertailtavaa tai syventävää osaamista, eteenpäin vievää tietoa tarjottavana sieltä yritykseltä tai myyjältä, niin asiakkaat siirtyy eteenpäin. Ja on todettu, että 95% potentiaalisista asiakkaista, jos he ei löydä tarvitsemaansa tietoa sivuilta, niin he siirtyy kilpailijan luokse. Tai niin kauan eteenpäin, kunnes löytyy sellainen taho, joka pystyy fasilitoimaan tämän tiedonhaun ja vertailuhaun heidän ostoprosessinsa alkupäässä. Sitten viimeiseksi tähän kohtaan mainittakoon se, että sisältö ei myöskään tarkoita pelkkää blogia, vaan se voi olla semmoista nurturointiohjelmaa, eli sosiaalisen median aktivointeja, kysymyksiä, sisältöjä, kuratoituu videoita, mitä oikeastaan vaan, mikä menisi sen nurturointiohjelman alle. Ja on todettu, että 50% tai yritykset, jotka käyttää nurturointiohjelmia, tekee 50% enemmän kauppaa, 33% halvemmalla. Mietipä hetki sitä. 50% enemmän kauppaa, 33% halvemmalla. Kolmanneksi asiaksi mä haluaisin nostaa sen, että sitkeys palkitaan. Keskimäärin niin kauppa vaatii semmoset 5 soittoa ja 4 tapaamista. Eli jos sitkeys ei ole sun luonteenpiirteessä, niin mä sanoisin, että siirry johonkin mukavempiin tehtäviin. Toki tänä päivänä on paljon teknologiaa, joka helpottaa tällaista yhteydenpitoa. On ajastukset, on CRM:stä suoraan soitot, on tämmöisiä myyjän työkaluja, että niin voi laittaa valmiit sequencet ja käyttää templaa ja ajastaa ja tehdä siitä tosi inhimillistä, vaikka se on automatisoitu. Eli mä lähtisin sinuna myyjä tutustumaan näihin teknologiaratkaisuihin, miettii niitä prosesseja ja miten sä voisit vapauttaa sitä omaa aikaa erityisesti niihin tapaamisiin ja mahdollisesti niin kuin vaadittuihin soittoihin, joka vaatii sulta sitä henkistä pääomaa ja aikaa. Mulla ei tällä kertaa muuta, toivottavasti sä et jotain vinkkejä ja ideoita oman tekemisen tueksi. Jos tää tuntuu mielenkiintoiselta asialta sulle, niin pistähän kanava tilaukseen. Mulla ei muuta, me nähdään ensi kerralla.